Moi! Multa kysytään aika usein, että milloin mä alan opiskella jotain uutta kieltä. Ja nyt kun mä viime vuoden lopussa pääsin mun Espanjassa sille tasolle, kun mä halusin, niin tämän vuoden alussa mä aloin opiskella en yhtä, vaan 2 uutta kieltä. Okei, tää sen takia, että mä halusin tavallaan testata luonnollista ja perinteistä oppimistapaa, kun aloittaa uuden kielen aivan nollasta. Tätä varten mun piti valita 2 kieltä, jotka on yhtä kaukana jostain kielestä, jota mä puhun. Ja nämä 2 kieltä on hollanti luonnollisella oppimistavalla ja romania perinteisellä oppimistavalla. Kumpaakaan mä en ymmärtänyt ollenkaan, kun mä aloitin tämän testin. Mä siis etin Comprehensible Input-videoita hollanniksi ja ostin romanian oppikirjan ja opiskelin molempia kieliä noin 20 minuuttia päivässä 4-5 kertaa viikossa. Mun oli tarkoitus jatkaa tätä 3 kuukautta, mutta mulla meni hermot tämän romanian oppikirjan kanssa 8 viikon jälkeen. Mä vihdoin oikeasti tajusin, mikä on niin turhauttavaa perinteisissä oppikirjoissa, ja se on se, että se jotenkin olettaa, että mä opin kaikki sanat ja verbien taivutukset, kun mä oon nähnyt ne yhden kerran. Ja mä kyllä yritin opetella näitä kirjoittamalla sanalistoja ja kertaamalla kappaleita, mutta sitten kun mä tein tämän oppikirjan tehtäviä, mun piti etsiä nämä kaikki sanat, koska ne ei jää päähän ilman kontekstia ja riittävää kertausta. Ja mä oikeasti mietin, että tämän takia mun Finish Me-kurssilla ei ole 100 tuntia materiaalia, koska on paljon hyödyllisempää sun suomen kielen taidoille kuunnella 4 tuntia materiaalia 25 kertaa kuin 100 tuntia materiaalia vaan kerran. No joo, tämän turhautumisen takia mä siis lopetin romanian opiskelun kokonaan. Mä halusin kuitenkin testata, että näkyykö mitään eroja mun taidoissa vaan 8 viikon jälkeen. Ja mä tein siis tällaisen valitse oikea sana tai verbimuoto lauseeseen testin molemmilla kielillä. Ja kuten arvata saattaa, mä sain aika lailla samat pisteet Romaniassa 29/70 ja Hollannissa 38/70. Joten mä en voi tämän perusteella sanoa, että mä näin aikaisessa vaiheessa olisin paljon edistyneempi Hollannissa. Mä tein myös kuullun ymmärtämistehtäviä ja vaikka mä en pystynytkään vastaamaan oikein niihin kysymyksiin, niin musta tuntui, että mä ymmärsin paljon enemmän hollanniksi, kun taas romaniaksi mä pystyn ymmärtämään vain yksittäisiä sanoja. Ja tää on hyvin ymmärrettävää, koska mun hollannin opiskelu on pelkästään kuuntelua. Eli mitä mä tästä kokeesta opin? Ensinnäkin sen, että 8 viikkoa on liian lyhyt aika nähdä paljon mitään edistystä riippumatta siitä, millaista oppimistapaa sä käytät. Mä veikkaan, että sama tilanne olisi myös muissa oppimistavoissa kuin mitä mä tässä testasin. Ja etenkin jos sun opiskeluaika on yhtä rajallista kuin mulla, eli 20 minuuttia päivässä 4-5 kertaa viikossa. Tämä on varmasti aika realistinen tilanne monelle, joten jos sä löydät jotain Puhu suomea sujuvasti 3 kuukaudessa kursseja, niin kannattaa katsoa, että kuinka paljon sun on tarkoitus opiskella päivässä. Sitten toinen oivallus oli se, että on niin paljon helpompi saada opiskeltua, kun sä oikeasti nautit sun opiskelusta. Ja tämän takia luonnollinen oppimistapa sopi niin hyvin mulle ja mä veikkaisin, että suurimmalle osalle Suomen opiskelijoista. Suurin osa ihmisistä oppii mieluummin viestien ymmärtämisen kuin kielioppisääntöjen opiskelun kautta. Sitten on myös poikkeuksia. Ja kun sä tykkäät sun opiskeluhetkistä, niin sä paljon todennäköisemmin opiskelet useammin ja pidemmän aikaa. Ja tällaisen säännöllisen ja pitkäjänteisen opiskelun avulla sä alat oppia suomea ennen kuin sä huomaatkaan. Kun mä nyt kuvaan tätä videota, mä oon opiskellut hollantia sen 3 kuukautta ja mä laitan tämän videon alle esimerkin videosta, josta mä nyt ymmärrän noin 75-85%. Nähdään ensi videossa. Moikka!